Tere tulemasta tänne meidän Maitseli Corneriin. Ja tänään meillä on juusto- ja sipulimaitselinen kartulivahvel. Eihän tää on mikään vahveli. Paperia. Tää on perunaa, eikä vohvelia. Se on sipsejä. Sour cream onion sipsejä. Tää juusto. Tää on aika jees. Mä nyt syön. Maistuu ihan sipsiltä. Sellaisenaan kyllä antaisin 4/5. Lonkeron saattelemana 1/5. Kyllä aika järkyttävä yhdistelmä. Ehkä enemmän oluen kanssa. Mä lähtisin näitä kyllä napsimaan. Mutta kyllä, varsin toimiva. Vahvelisana jää kyllä vähän piiloon, mutta sipseistä nämä menee vallan mainiosti. Muotokin on tommonen huvittava hauska. Vahvelit jatkoon.